Jumalan rauhaa kaikille. Luen Ilmestyskirjan luvusta 12, jae 6. Ja vaimo pakeni erämaahan, jossa hänelle oli Jumalan valmistama paikka, että häntä elätettäisiin siellä 1260 päivää, joka on 42 kuukautta, joka on myös Antikristuksen hallitusaika, joka on myös kahden säkkipukuisen todistajan todistamisen aika, joka on myös noin 7 vuotta, eikö se on siis 3,5 vuotta, joka on osa viimeisestä 7 vuoden vihanajan jaksosta. Et Daniel puhui näistä profetioissaan ja näyssään, mitä hän näki silloin siellä pakkosiirtolaisuudessa. Hänelle annettiin tieto viimeistä siitä ajasta, mikä Jumala oli antanut Israelin kansalla 70 vuosiviikkoa, 190 vuotta. Israelin kansalle annettiin, josta on kulunut 69 vuosiviikkoa, eli 423 vuotta siihen asti, kun Jeesus kuoli ristillä. Ja siihen päättyi Israelin aika. Tuli sellainen väli, ja siihen alkoi pakanoiden armotolauskausi alkoi silloin myöskin pakanu julistettavasti evankeliumi, jota on nyt julistettu 2000 vuotta. Ja tämä viimeinen vuosiviikko alkaa sitten, kun seurakunta temmataan pois ja pakanoiden luku on täyteen tullut. Ja erittäin tarkasti on määritelty tämä viimeisestä vihanajasta se toinen puolikas tässä Uudessa testamentissa Johanneksen toimesta. Ja luin siitä tämän erään paikan silloin, kun tämä vaimo Israel viedään erämaahan ja elätetään siellä, joka synnytti sen poikalapsenkin. Se vaimo oli Israelin kansasta, syntyi tämä Jeesus Kristus. Ja tässä hypättiin näin pitkälle kuin tähän vihan aikaan tässä nimenomaisessa luvussa, 14. luvussa. Ja häntä siellä elätetään se aika pois pedon näkyvistä. Antikristus. No sitten Eli 11. luvussa ilmestyskirjassa siis puhutaan näistä 2 säkkipuisista todistajasta, jotka myöskin tapetaan. Et me elämme näitä aikoja, jotka on hyvin lähellä, sillä myöskin tämä pedon merkkiluku on jossain merkittävässä vaiheessa, että enallasta ja siirua laitetaan ihmisten käteen ihon alle, jonka myös Antikristus ottaa käyttöön. Että nämä on sitten seurakunnan terveystempauksen jälkeen tapahtumia, mutta me olemme niin lähellä sitä aikaa, että Jeesuksen tulemuksen aikaa, että tulee ottaa vaarin näistä lopun ajan profetioistakin, jotka on tuhansien vuosien aikana jo kirjoitettu. Tuhansia vuosia sitten on kirjoitettu tämä Daniel esimerkiksi, tämä profetia. Ja tietenkin Jesaja kirjoitti Jeesuksesta profetian. Mulla on myös Jaakobin kirjeen 3. luku. Jaakobin kirjeen 3. luku. Jumala valmistaa seurakuntaansa ylös tempaukseen. Ja puhdas ja pyhä seurakunta, puhdas ja pyhä Jumalan lasten joukko temmataan tuuli ja pilviin Herra vastaan. Ja tästäkin puhutaan muun muassa tämän Raamatun viimeisimmät jakeet. Minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanat kuulee, jos joku panee niihin jotakin lisää, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan. Jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osa, mikä hänen on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, josta tämä kirjassa on kirjoitettu. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen. Tule Herra Jeesus. Nämä on viimeiset sanat koko Raamatussa, Ilmestyskirjan viimeinen luku, toiseksi viimeinen jae. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen, tule Herra Jeesus. Tämä on Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Johannes sai Patmosaarella.
niin täytyy edelleenkin palata erääseen kahteen merkittävään ilmestykseen, jotka Jeesus Kristus on antanut itse. Ja hän vannotti Timoteokselle kirjoittamassaan kirjeessä, Paavali vannotti häntä Jeesuksen Kristuksen ilmestymisen Jumalan valtakunnan tähden vannotti, että hän on nostava sopivalla sopimattomalla ajalla. Halleluja. Niin Herran tulemus on lähellä. Ja sitä varten Herra kehotti kaikkia valvomaan ja rukoilemaan. Valvomaan, sillä yksi toinen otetaan, toinen jätetään. Ja Karitsan häihin otetaan se joukko. Toinen on vuoteella, 2 nukkuu, toinen otetaan, toinen jätetään, toinen jauhokiviä siellä toisella puolella maapalloa ja otetaan, toinen jätetään. Semmoinen Herran tulemus oleva. Tulee kuin varas yöllä. Hän tulee kuin varas yöllä. Halleluja. Kiitos Herralle. Aamen.